Näissä mä soin askele, purakkaudenski kipat. Tässä miettii kynttilän taiteen alttariin, koska rakkaus sävelet hiljaa hipit, hiljaa lunta hiuttalee, ja rakkauden hiuttalee. Lumi peitte tulee tähän viime maahan ja tuo lämpörakkauden. Näissä vesoi askele, kynttilä tuo lämpöliekin. Vointia jokaisen ja lämmin sydän askele, hiljaa hipi tonttu. Orkesteriin soittaa svenkin musiikkia, lämpöisin sen rakkauden mieli, näin soi svenkate. Musiikki tontu miettii, korvatunturilla svenkate, näin rakkauden kultaisin, soi sävy rytmi, sama sydänteen. Kultainen korvatunturi väki, toivottaa ihanaa svenkiä. Rakkauden musaton tyytä ja muille, näin rakkaus svenkaten, näin rakkauden kynttilä. Toivottaa ihania hetkiä, on rakkaus tuo lasten tuo, on rakkaus säve alttaari. Ota siellä vain tähän skepapilata teille jokaisella musiikin ystävällä. On lämmin syvä tuo musiikin taiteen, on tsemppiä, laamia.